No niin, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Itse tulin vasta äsken paikalle. Iltapäivä on ilmeisesti paljon sisältänyt tärkeää asiaa, mutta nyt on tietysti se iltapäivän jännittävin osuus edessä, eli vuoden arkistoteon julkistus. Arkistojen päivän toimikunta julkistaa tänään vuoden arkistoteon jo 14 kerran. Vuoden arkistoteon nimeäminen liittyy Pohjoismaiseen arkistojen päivään, jonka tarkoituksena on saada arkistot ja niiden toiminta kansalaisten tietoisuuteen sekä korostaa niiden roolia vapaan pohjoismaisen yhteiskuntamuodon säilyttäjinä ja edistäjinä. Vuonna 2017 arkistojen päivän teemana on asiaan kuuluvasti Suomi 100. Saimme tänä vuonna jälleen useita tasokkaita ehdotuksia, jotka 100-vuotiaan Suomen teemaan erinomaisesti liittyen käsittelivät laajasti suomalaista yhteiskuntaa muun muassa politiikan ja kulttuurin kautta. Palkintoraatiin ovat tänä vuonna kuuluneet arkistojen päivän toimikunnan jäsenet Arja Rantanen ja Susanna Taipale Kansallisarkistosta, Merja Aartolahti Helsingin kaupungin arkistosta, Petri Tanskanen Työväenarkistosta, Petri on täällä mukana, Katri Kivilaakso Suomalaisen kirjallisuuden seurasta, Pekka Anttonen Helsingin Sanomain säätiön Päivälehden arkistosta sekä minä eli Outi Örn arkistoyhdistyksestä. Palkintoraati kävi jälleen perusteellisen keskustelun ja pohti ehdotuksia eri näkökulmasta. Lopulta kuitenkin päädyimme yksimielisesti seuraavaan ratkaisuun. Arkistojen päivän toimikunta on valinnut yksimielisesti vuoden arkistoteon saajaksi Helsingin Sanomien digitaalisen aikakonearkistopalvelun. Kyseinen palvelu tuo yleisön ulottuville yli 30 000 näköislehteä vuosilta 1904–1997. Arkiston avaamista lehden digitilaajille voidaan pitää kulttuuritekona, joka helpottaa aineistoa käyttävien tutkijoiden työtä sekä lisää suuren yleisön kiinnostusta historiallisia sanomalehtiarkistoja kohtaan. Helsingin Sanomien lehtiarkisto on ainutlaatuinen ikkuna 1900-luvun yhteiskuntaan ja sen sisällöt koskettavat huomattavaa osaa suomalaisista. Palkinnon vastaanottavat Helsingin Sanomien puolesta toimituspäällikkö Esa Mäkinen, liiketoiminnan kehityspäällikkö Vesa Lindqvist sekä arkiston esimies Jarkko Rahkonen. Kiitos. Tämä on suuri kunnia saada tällaisen, sanotaanko, sellaisen väen palkinto, joka kuitenkin pitää meitä toimittajia leivässä pohjimmiltaan, koska kaikki ja suuri osa siitä tiedosta, mitä katselemme, niin on jossain vaiheessa käynyt jossain arkistossa tai päätyy johonkin arkistoon. Aikakone on siis Hesarin nettisivuilta osoitteesta hsv/aikakone löytyvä palvelu, johon on skannattu vuodesta 1904 alkaen vanhoja hesareita päättyen vuoteen 1998 alkaen. Siellä on yhteensä noin 30 000 hesaria ja siellä on myös haku, josta voi asiasanalla tai millä tahansa vapaalla tekstihaulla hakea näitä asioita. Mitä tahansa hakusanoja. Ja tähän projektiin täällä mukanani ovat meidän arkistopäällikkö Jarkko Rahkonen, joka on ollut mukana tässä projektissa vastaan meidän arkistosta. Ja kun arkisto julkaistiin, niin sieltä esimerkiksi havaittiin tällainen kiusallinen seikka, että
juuri sinä päivänä, kun Urho Kekkonen kuoli, niin siitä puuttuu 2 viikkoa lehtiä. Ja niitä sitten ruvettiin nopeasti skannailemaan. Jarkko niitä hoiti siinä vaiheessa. Vesa on taas ollut tässä projektissa mukana sekä suunnittelemassa sitä keskeisesti, että sitten myös tekemässä tätä sopimusta kopioston kanssa, joka käsittääkseni oli ensimmäinen laatua. Meilläkin on heidän kanssaan vasta pilottisopimus 2 vuodesta, mutta kuitenkin ikään kuin jouduttu paljon pohtimaan, että mitä voidaan julkaista, millä ehdoilla, ja se oli meille jossain määrin iso työ. Nyt kun tämä arkisto on, aikakone on avattu, niin tähän mennessä 5 miljoonaa Hesarin sivua on käyty lukemassa siellä, ja etenkin tuntuu siltä, että opiskelijat, tutkijat on ollut niitä, jotka sitä haluaa käyttää. Että niin kuin tässä juuri pari päivää sitten sain närkästyneen sähköpostin Turun yliopistosta, josta pyydettiin, että voisitteko te nyt myydä Turun yliopiston kirjastolle ryhmäoikeuden tänne aikakoneeseen, kun me emme, oli jonkinnäköinen opiskelija, jolla ei ollut Hesarin tunnuksia, niin hän haluaisi kuitenkin päästä katsomaan sitä gradun tekemistä varten, ja muitakin vastaavia yhteydenottoja on tullut. Että tavallaan näin niin kuin kaupallisen mediayhtiön näkökulmasta mainiota, että meidän vanhatkin tuotteet on sellaisia, joiden avulla voidaan myydä näitä nykyisiä tilauksia. Hesarilla on tällä hetkellä vähän vajaa 220 000 digitaalista tilaajaa, meidän tilaajamäärä kasvaa, ja mä toivoisin, että aikakoneen ja vastaavien arkistoihin pohjautuvien palveluiden avulla me pystytään teille tuottamaan seuraavat 125 vuotta taas lisää materiaalia arkistoihin. Kiitos palkinnosta.